No niin, ja taas mennään. Helveti, helvetti. Loading. Transitioning. Hui! Perkele. Rankka. Rankkaa tää elämä. Videopelin pelaaminen. Ehdottomasti sen jälkeen. Varsinkin kun tuo labokin kuumottelee tossa vieressä. Huge. Labo is huge. Huge! Sekoittaa green screeni. Se voi olla siellä. Hävetä sinne. It's about time for me to take off for Tokyo. I can get the rest of what I need downtown. Indeed. Indubitably. Tässä mä menen junalla. Tokio vaan. Taksilla Tokio. Ei riksamies kautta heittää, mutta Tokio. Will not. Olisikin aika tyylikäs. Hei, old man. Me halutaan saada turpaa randomisti keskellä katua. Oikein ajatus, mutta etäisyys oli paska. Jätkä oli ihan too spooked. Huono muuta kuin tuijottaa kohtalonsa. Summimas kiuhaa. Melkein oli jo veikkaamassa, että tulee taas 1000 jeniä. Sain toughnessia. Kai tää nyt on pakko, kun mä kerran juoksin tästä ohi jo. He's actually pretty good. Don't mind if I do. Nonne. Paskaks tässä? Pelaillaan Jakusaa. Ehkä päästään jopa niinku vihdoinkin jonkinnäköiseen... No siis päästään actioniin tässä näin. Se on ollut vaan tätä... Okinawa-meeninkiä tätä. How dare you? Musta tuntuu, että noille ei olisi kelvannut mikään musiikki tässä tapauksessa. Musta tuntuu, että siinä musiikille ei hirveästi sitä merkitystä. En voi hakata niitä noilla standeilla. Get up, dummy! How dare you? You just made a big mistake. Kyllä oli Rose Balsam super paras best. No. Laittaa sille rahaa.
Okinawan donut. Ei voi. Sekin vaan healthy item. Donut like snack is famous in Okinawa. The locals call it Satan Dagi. Eiku, väärä kuvakulma, mä en osannut löytää tota. Mä just nimenomaan seison siinä takana. Where do you want to take the monorail? Helvetin hyvä pointti. What do I do? Mä pitää käydä Sunshine Station kautta sitten. How do I get to Kamurocho? That's a mystery. Toiseen suuntaan ja täältä juoksen hölkkää koko matka. God damn it! Tässä mun täältä sit hölkätä koko matka. Enpä tietysti. Hei, eikö on samat konmanit taas? Mä oon saanut lisää kätyreitä. Well, if it isn't the wagon for the last time. I broke my leg. Toivottavasti noit tulee vaan niinku eksponentiaalisesti lisää noit tyyppejä tonne noit jossain vaiheessa. Jossain vaiheessa noita on sitten joku niinku 20 tossa mielessä. Ja sitten maagisesti jalka ei olekaan rikki. Ehkä se on taksi sitten. Hyvin mahdollista. Oh hey, Patrick. Ei se oo kevyt pyörä vaan kirjoja, niin saatana lihaksikas ja hieno mies. Tässä sen tää voin ottaa niinku skootereet kantoon. Sitten jotenkin tästä Jakuset kolmoselleen tähän sikanata verta. Näyttää paljon brutaalimmalta. Ikään muu. You can't let do this to us. Ei, kohtsilla on vähemmän kätyreitä. You got 3,000 experience points. You earned a trophy, Soup Story Dabbler. Vittu, kun toikin on tommonen. Se onhan niinku taksi ääs takseen. Musta tuntuu, että kukaan noista taksikuskeista ei kuitenkaan halua lähteä polkeen noilla. Sykil Tokio. Tokio oli niin, tuolla oli tommonen. No, tää on kaikki nää. Nää jotain perkelee velotakseja. What the fuck? Mä en suomannut koko lokkerikiitän. Ainoa se, minkä mä huomasin vaan, että siihen tuli prompti, että siinä on ehkä jotain. Tää nyt juoksee, juokseeks tää tätäkin tietä pitkin takas sinne Sunshineen sit. Tiedätkö miten mä pääsen
Hostelt. Can you help? Please send help. Evil cat. Täällä on kuin Ragnar täällä vaivaamassa ihmisiä. Most debilist. Vähän se olikin mun seuraava idea sitten niinku, että todennäköisesti pitää käydä siellä talossa kääntymässä. Pitää varmaan jollekin harukalle käydä ilmoittamassa nyt vähintään, että on lähes menee täältä eikä vaan häviä, kun tuhka tuulee. On se aika ikävää. En jäpä tää koskaan. Kiitos siitä. Mister Informaatio Devot. Surprise Hostess Club is surprising. Sehän normaali. Ja se ero normimeiningistä. Nonni. Them triggers. What the fuck just happened? Nykö te hakkasitte sen uuden tota lapsen siellä? Mitä sä haluut? Is fragile. Baseball dangerous. Mitään tekemistä koulun kanssa, niin. Why do you always have to cause so much trouble? Fuck you. Ihan vitu vapaasti. Absolutely not. Stop being a bitch. You are getting bullied at school. Shokku desu. セリオスキルイス。まさか。ちょっと。あなた話があるわよ。今の一体どういうこと？はっきりと言わないとあなた。いや、これは。あなた教師でしょ。一体子供にどんな教育をしてるの？
早く良くなってよ。まだまだいっぱい教えてやるから、野球。まさか。Happy Giru is happy again. Everything went better than expected. Bye bye. Talk about an overprotective mother. Niin Haruka. Yes, indeed. Yeah, I'll be leaving in a minute. Toivottavasti kaikki ymmärtää nyt sitten, että Haruka on täällä johdossa. Haruka johtaa. Tosta no, oji-san, sono kakko. Jitsua, kyou kara 1 shoukan kurai, Tokyo ni iku. Maji ka yo! Ii no! Watashi mo ikitai! So da yo! 一緒に連れてってよ。私も行きたい。聞いてくれ。旅行に行くわけじゃないんだ。だったら、マッスルだったら、たっぷりやらなきゃならないことがあるんだ。エクセルのモスクリマッサージやれるって、スラガクソヘンガン。朝顔には、新しい友達に来てもらうことにした。何サキだ。訳あって話をすることができない。マジで？今サキのお父さんは怪我をして病院に入院している。だからしばらくの間うちで預かることにした。どうだお前たち。仲良くできるか。ケニオメガボレットパート。当たり前じゃん。よろしくね、さきちゃん。よろしくな。はじめまして。よろしくね。私、エリ。俺、タイチって言うんだ。よろしくね。よろしくな。俺、ミツオって言うんだ。俺、ジョージって言うんだ。Toimisi kyllä. Kyllähän Tekkenistäkin löytyy niitä pulleklubipaitoja, just nimenomaan, kun se tuli se Tekken Cross New Japan setti sinne. Careful. You too. Almost forget to give you a plane ticket. No hyvä, että Haruka hoitaa näinkin. Sure. Public market in downtown Ryukyuikui. Mitä selvettiä sä haluat? Onks boxes? Any boxes around here? No boxes around here. Tos vaan tietysti pitäisi ikään kuin Kenny Omega pelaa Kenny Omegalla sitä Kingi Okadaa vastaan. Kohta tulee taas saatana Kenny vastaa Okada. 2 out of 3 falls. No time limit. Fucking sick. Nonni. Onks Harukan kanssa voi tehdä tag team movea? Noo. Kela ku siis se ois. Just, mä ajattelin kerkeen 2 kertaa lyödä, sit mua vetää se takapottu tohon. Ei keren. Juu, kicks. Stop wombo comboing. You assholes. Tilaa.
Mä sanon siellä. Se on niinku hävis. Mei nurkkaan maastoutumaan. Katso nyt tota niinku verta niinku siis. Niinku selkää myöten niinku siis. Saa vetää niinku kunnolla. Melkein holeen niskaa. Saa ton verran lodaa niinku vuotamaan. Mun syödä tuon jäätelön. Nyt Kolmar huutelee sen kohta perässä. Ei, se on pelin paras healing itemi, käytit sen vaan tossa noin. Juhu monster. How could you do that? Mä oon se teet. Fuck it, it's fine. Looking on the second floor if you will. No niin, siellä on semmosiakin. En minä semmoista tiedä, kun mä en seuraa koripalloa. On kuule yksi tyhjän kanssa meikäläisille, mutta kaikki taplaa tuulillansa niin sanotusti. Missä mun triggeri on nyt täällä, että tarina menee eteenpäin. Fucking nowhere. Kieltämättä minäkin. Jos niinku Japanin maajoukkojen jääkiekossa olisi pelkästään jakosahahmoja, niin todellakin kattaisi jääkiekkoa. Olisiko ees hype and shittyä? Paitsi nyt todennäköisesti disqualify tässä aika nopeasti. Siis niinku tyyli jossain 2 nanosekunnissa. Paitsi mä puukottais jotain. Tuna on aika kallista kyllä joo. Kato, helvetti, täällähän saa näitä. Tää välttämättä on maailman historian paras aika ruveta ostelemaan näitä peittejä, mutta ne voi vastustaa kiusausta. I need better bait. I got nothing to do, might as well look around. Todellakin. Mä en jaksa uskoa, että on vaan siitäkin ennen mun tietyn aikaa hengaa täällä ja sit yhtäkkiä Haruka olisikin valmis, vaan täällä on jotain mitä tää peli haluaa, että mä teen. You wanna walk me to the station? Olin väärässä. Tai sitten mun tiedä, vaan juosta takas sinne ovelle, se voi olla jompikumpi. Mä en tiedä, onko se aika triggeri vai se, että mä kävelin siihen oven läheisyyteen. Kunnepi. Ollaanko me taas tässä näin, että mä en voi juosta täysin. Enjoy it, you fuck! Vaan keskeltä risteet. Fuck you guys, I'm a Yakuza. Fuck you guys. Niin. Vaikka mä työntää Harukaa tässä moodissa, mä en tiedä. Mä se oli ehkä yksi mun lemppari hetkistä. Oliko se Jakusa nollassa vai ykkössä? taklailen sitä Harukaa koko eteenpäin. Sitten vaan huomaa niinku pelkästään jo Twitchissä jotenkin välitykselläkin, kun Kolmarin verisuonet paisuu. I should get there. No missä? Niin, pitäisikö sun mennä kotiin?
you're in the lead, Haruka. Take care of the kiddies while I'm gone. Huh? Nice. Revelations. What? Yes. Tää on taas jotain kolmarin lempparihahmoja selkeästi. Näitä on selfieet. There, look at that lady. Toast in your blog, what? Perustaaks Kiryy blogin oikeesti? When you see something that might inspire you, get close and change the perspective of you. What? What? What is this system? No, mä ajattelin kävellä sinne lähemmäs, mutta... Painoin väärää nappulaa. Yusama! Mokasin sen ensimmäisen. No nyt päästä näkee se uudestaan. Tällä kertaa mä ehkä piti painaa oikeat nappulaan. Mä en tiedä missä vaiheessa ne tulee. She did a flip. What? Thinking. Right? Chigou na. Ei ollut se. Ei ollut väärä inspiraatio. No nyt päästään näkemään sitten satana kolmannen kerran. Sata kertaa putkeen tässä näin. Tää menettää vähän tota niinku vaikutusta. Bonk. Jos mun pitää saada jotenkin inspiroitua tosta, että mä opin uuden tappeluliikkeen. Leap, flip and land.
Olta enemmän valta edetään. Varmaan tuu, en mä tiedä. Hiramita. Tenkeiga. Kita. Voi helvetti. My revelations. Here we go. I'm starting the journal after a bizarre twist of events. It'll be about all of my revelations. This one's about picture on the right. They say love is blind, and apparently it's even if you're riding on a bike. Now I've got a dynamic move to take advantage of obstacles. Day-to-day blog of Kazuma Kiryu, the Dragon of Dojima. Mulla on kyllä pakko sanoa, mä en koskaan kuvitellut, että me päästään tähän tilanteeseen, että me luetaan Kiryun blogia täällä streamissa. You learned the essence of jumping! Shot that stirs your heart. Bye! Mac is a cool guy. Nani? Mikä pelaa pesäpalloa? Maybe I'll bring it up. Noho, kylläpä sitä nyt ollaan satana suosittu. Mäkku desu, ei kasumaa, kenki deska, tsunit tos langis learn, blä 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 blä. I'll text whenever I get some sweet info on where to shoot the perfect shot. Stay tuned, Jani. Ei elämä karut kävyt. Tää vaan niinku siis äärijakusoituu koko ajan tää peli. New material XX. Broken clock. Small motor. Small motor sinne häpeämään. I come back for you. No joo, mä varmaan mielelläni teen kaikki ne revelationit, jos ne vaan tulee vastaan silleen niinku fiksusti, tai ainakin semi-fiksusti, jos ei mitään muuta. Squishy ball. Mä en jaksa venyttää tätä enää yhtään pidemmällä. Mä haluan oikeesti lähteä sinne Kamurochoon. Lähettääks se Maxi tai jotain niinku tekstiviestiä silleen ja vihjaa niistä asioista. Okinawa Airport Station. No, kyllä mä sit uskon, että mä tuun löytämään ne kaikki kyllä. Nyt mennään. Eikö tuu mitään niin kirjyistyä lentokoneessa? Putskinen. I'm disappoint. Meanwhile, in another world, Tokyo.会長、本日のスケジュールですが、先ほど柏木様よりお電話があり、緊急で幹部会を開きたいとの申し出がありまして。そうか。夕方からは
IT ベンチャー協会の会合が予定されていますが、いかがいたしましょうか。キャンセルだ。本家からの呼び出しだ。行かないわけにはいかない。了解いたしました。Okay then. Meanwhile, in Chinatown, Yokohama. Chinese っていうのは。不思議な国だよな。鳩やカエル、地方によっちゃ犬猫まで食うっていうじゃねえか。自分が生きるためなら何でも食う。俺はよ、オーナー、そんな中国って国尊敬してるんだぜ。人様の国に土足で踏み込むその根性、あんたも立派なマフィアの一人だ。私はマフィアじゃない。ただの料理人だよ。En ole nähnyt Raiden. En ole nähnyt Raiden ykköstä tai Raiden kakkosta. Taktiikas pro tip. Ei tullut varmaan kenellekään podcastin kuuntelijalle yllätyksenä. Tonaino sano tonaino misemo zembu. うちに金入れるって言ってんだ。もっともなよ、チャスレディネックス、タカ様。100万？あんたらが今まで日本人からぼったくった分からすりゃ、安いもんだ。なーに、足りなくなったら店の権利書もらうだけだ。あんたには別の店でコックとして働いてもらう。無理だよ。2万円もらったのかんすよ。中国の包丁はよく切れるな。It was bamboozle。これだったら人間の首も真っ二つだ。あらまあ、tarpeeksi voimaa vaan。陳さんの料理がうまいって評判じゃねえか。No, oletko koskaan syönyt kiinalaista? Tää vittua. Ojaji, honke kara no yobidashi desu. 6 daime no ken de hanashi ga aru to.やっぱり無理だよ。さあ、varmaan että haluat nyt ruveta keskustelemaan tästä asiasta. そうか。おっさん、ihan 100% varma。無理なら。そうと oikeasti lähtee se pää irti kohta。怖がらせるようなことしてすまなかったな、陳さんよ。これは迷惑料だ。取っておいてくれ。俺は陳さんと一緒に仕事がしたかっただけなんだよ。悪かったな、邪魔して。よくばっのシルマッキューと。バイクとアリタンテレビアルカメラと。気が変わったら連絡してくれ。それじゃ。Sitten niinku toi puhe ja toi painotus, se puhuu tosi niinku asiallisesti. Sitten toi naama on niinku tota luokkaa. Minkäs perheenjäsenen ruumiin osia se toi sulle laukussa? Tai minkä pommin se toi sulle laukussa? Why would you open it, you fool?
tuntuu, että se pommi olisi räjähtänyt joka tapauksessa. Eikä ne olisi vaan vienyt sen mennessään ja purkanut sen sitten. Meanwhile in Kamurocha, toki on. Joka paikassa tapahtuu kaiken näköistä. Mitä vittua te teette? Ojaji mo yoku yaru ne, anna onna to. Maa, ano hito no baai, kao ya jinshu wa kanki arai. Dekakattara sore de ikara. Sounds like a cool guy. Hei, Nishikiyama Gogyo. Shitsurei shimashita. Hai. Kumicho nara, ima jimusho ni imasu ga. Eh? Kanbu kai? 本家から緊急の幹部会やと了解しました。軍長に伝えます。Siisti pompadour tuolla kaverilla kyllä. さっき本家から電話あってやろうが。わしゃことの最中でも聞いとんのじゃ。すいません。19時からやと聞いてます。よっしゃ。おるれ。おるれ。おるれ。おるれ。おるれ。あれだ。よっしゃ、気合いの出来たぜ。西野平井。はい。かき集めるだけの兵隊集めろ。今夜中じゃ。はい。宮内。 Tämmönen kaveri sitten. Meet your enemies montake. Eh? 今から 10億 ですか? おや、 10億の元年を持って今から来いや! 神田の兄貴、 何しでが好きですか? 戦争や! 戦争? 今日から東条家への跡目争いが始まるんじゃ! 兄貴、 6代目はまだご存命だ。 その話をするのは早いでしょ。 That's part of the plan, dumbass. わかりました。 Tyylikäs flip-phone kyllä. 勝手な人だ。 Täällä taas. Train Club. Aikavarastana, kono machi wa. Vittua Stardustissa tapahtuu. Jani. Jotenkin musta tuntuu, että toi nyt ei ihan meidän kaikkien niin kuin, säännösten mukaan toi kuitenkaan. Pitää mennä tiedustelemaan, mitä helvettiä siellä tapahtuu. Something happened at Stardust. I should go check it out before I go to Kashiwaki's office. This is true.
Email! Makudesu! Just got this sweet tip from one of my friends. It's about this freaking amazing girl. He calls her Judah girl. She's over on the street called Tenkaichi Kamurocho. Look for a girl in school uniform and glasses. Nice. Pikkurine! I just can't just picture it. LOL! Kane, Tenkaichi Street. Stop, vitun. Tenkaichi. Tää on Tenkaichi Street, sitä minäkin. Schoolgirl looking motherfucker with glasses. Sala seisoo just siinä vieressä. Is it you? Is it you? Anni. Se on kiva tietää, mistä tää giffi on tullut tosta puhelimen ottamisesta ja rämpyttämisestä, kun mä oon nähnyt sen miljoonassa paikassa. Kohta supleksaa se. That girl didn't have the triangle. Her counter to that crab law was amazing. Hiramita. That's it. Nice. Painful mistake. Revelation! A drunk mistook a high school girl for a cosplay bar worker and made the biggest mistake of grabbing her breasts. The fiery anger in her eyes gave me a revelation. Effective draw for when someone grabs you. Essence of essence of hurling. Nice. Hyvä, että mä oon niinku nimettykin asiallisesti. What happened? Niin tietysti. Jotain random jakusoita vaan ketkä rynni sinne ineen. Niin tota on Nishiki associateja. Imasugu kono kane motte kaere! Seekara nani ga fuman ya ne, eh? Kane yattara hara wo yutoreru ga! Uke toremasen. Ikinosta. Eh? Fuck your money. Ostara nani ikittoje! Kiryu-san! Please help. We are being bullied. Mä tiiin. Näyttähän tuolta aika siistiltä sinänsä niin. Mäkin jos mulla on helvetin muotoiset stackit massia, niin mä tiiin. Ehkä se näyttää niinku se pomppaa enemmän silmää, jos se on tolleen niinku kolmioksi rakennettu. Jos olisi vaan semmonen niinku rikki massia, niin ei se oo yhtä. Ei kiinnitä huomiota yhtä hyvin. Tulee tonne tarjoamaan
mitä nyt tommonen pyramidi varmaan vees kahvipaketteja. Tulee tonne tarjoamaan joku 12 kahvipakettia tästä koko klubista. Jas. というわけで四代目はこちら取り込み中なんで今日のところは帰ってもらえますか。キック。いやそうはいかない。お前らの腹聞かせてもらおうか。それやったらうちらに喧嘩売ったんは四代目班の方いうことになりますが。ああそれで構わないぜ。どういうことだ。お前ら出かけはいらん。ここにいる全員殺してるや。kukaan ei taas oppinut mitään. Kaikkien näiden pelien aikana kukaan ei oppinut yhtään mitään. Kaikki rupeaa haastaa riitaa kirjoilla. Lieutenant of the Dojo Clan's Nishiki family. Oops. No. Haluan ottaa kiinni siitä noin. Virlata vähän. Was it's good. Taas väärä nappula. Kättä pidempään jossain nurkassa. Oh hell yes. Mietitään, mulla on omat aseetkin, mutta tuntuu, että tää tulee vielä jotain vähän kovempaa matsia kuin tää. Säästän niitä siihen. Taisi tulla, Lot armoria. Vittu yrittäkää nyt tuolla tehdä jotain. No, en tiedä, onko mulla mitään
Essence of Unarming opeteltu vielä. Corner rep tuonne päälle. Se vaan armoroi sitä läpi sit. Sun katana menee rikki. Tietysti. Kirjun nyrkit on metallia. Voi vittu. Otan nää hostess hermanneista on kyllä muun muassa ihan vitusti hyötyä. TP96 on taas online. Luojan kiitos. Varmaan dikkaa, kun mä laitan näitten baarit remonttiin täällä. Ja niskan kautta voltti. Nice. Tuommoista kuulit 240 astetta vetää. Hasebe defeated. さあ、お前らの腹、聞かせてもらおうか。もう遅いわ。柏木のおっさん、殺されて。何？何？戦争は始まったんじゃ。Will indeed. Niin, ehkä niitä ei tarvitsisikin olla paskat kornorvet. Se on vähän niinku juttu. Mutta se olisi liian cool guy. Chapter 5. War begins. War never changes. War has changed. Mutta se meinaa, että sulla on kuitenkin aika jäädä tänne hengailemaan juttelemaan. Niin en pyri desne, Kiryu-san.
はい。こうして桐生さんと酒飲めるのも久しぶりだ。ゆっくりしていってください。いや、I ain't got time。さっきの長谷部とかいう男の言っていたことですか？ああ、柏木さんのことが気になる。すぐにでもミレニアムタワーに行きたいんだが。Ja se on yksi kullin luikastosta. Lähet vaan kävele. Jaa, hontoni hosto doshi no kenka nan desu ne. Ee. Gomeiwaku o kake shite moushiwaki arimasen. Ona ga keisatsu no renchu oi harau made gaman shite kudasai. Pakkohan siihen oli joku syy, että kirjoja tonne hengaamaan. How'd it go? Tell the police there's been some young hosts fighting. Se lähti vauhdilla. Okei. Okay. I got something I'm gonna talk about while we're waiting. What about Kamrocho? Mikä tää on taas mennyt pieleen? It's been 2 years since you left. The city has changed a lot during that time. Or maybe I should say that the power structure in the Dojo clan has changed. Tämä nyt en yhtään ihmettele. Third patriarch of the Nishiki family. The Nishiki family has always been violent even with the previous bosses Shindo and Nishiki. But ever since the new guy took over the organization, he's been using violence to try and take control of stores throughout Kamrocho. Kashiwagi must have something to say about that. But since he's the lieutenant of the Dojo clan, he tries to avoid conflict within the clan whenever possible. Missä Majima on? First, the Nishiki family only used violence, but recently they have come to a great deal of money, so they tried to hold out, yes. Nishiki family's territory in Kamrocho has expanded in the last year. Guess what, motherfucker? I'm already here. 本当か？ええ。俺も柏木さんに話したいことがありましたから。今どこにいる？スターダストです。スターダストだと。何か警察が集まっている。ええ、もうハルマダービスとかみんなでポリスとしたら。ええ。錦山組の連中と店の中で揉めました。でも問題ありません。それよりも、柏木さんは大丈夫ですか？何がだ？いや、錦山組の長谷部という男が、柏木さんの身が危ないと。そうか。すぐにでも会って話をしておいた方が良さそうだな。桐生、今から会えるか？ええ。風間組の事務所に行けばいいんですか？ああ、頼んだぞ。あまり言いたくはないが、お前の命狙っている連中はたくさんいる。ハラマスティ。あまり派手に動かないよ。ミレニアムタワーは。ガスティアルキランスポート。え、それじゃ。ミスター・ロー・プロファイル・ヒムセルフ。カズマ・キリュー。なんか、よし、ペロスティ・ブログイン。そうですね。ええ。柏木さんのところへ行くんですね。はーい。ああ、どうだった？外の様子は。ええ、警察の連中、店の前からはいなくなったんですが、ミレニアムタワー方面に張ってますね。まずいな。うまく警察をかわせるルートがあればいいんだが。それならちょっと面倒なんですが、一旦中道通りに出て、そのまま道を横切ってピンク通りの方から回り込むように言ってください。そのルートなら警察に会わずにミレニアムタワーに行けます。わかった。キリュウさん、警察以外にも数日前から変な連中が街をうろついています。
気をつけて行ってください。どんな奴らだ。黒いスーツにサングラスをした数人の集団です。いい外国人クラブの奴の話だと堂島大吾さんの行方を追いかけてるって噂です。 Here come the man in black. 目的は分かりませんが大吾さんが撃たれたことに関係している連中かもしれません。どこかの組がいろんな手使って大吾さんの居場所を知ろうとしてるんでしょう。大吾の安否を確かめるためか。こんなこと言いたくありませんが、もし大吾さんが亡くなっているとしたら、跡目を狙っている組織にとってこれ以上嬉しいニュースはありませんからね。どちらにせよ桐生さんの味方じゃないことだけは確かです。お気をつけて。ああ、分かった。Serios business in Kamurocetown. Jäs mut puijottaa sitä. Vastaa ei. No. Tarpeeksi kauan kun mashaa vaan. Kysy siitä. Stardust. Please enjoy your exit of Stardust. Mitäs upgradeattavaa siellä olisi? Kaikki ihan voin valita kuule ihan vapaasti mitä mä haluun. Mulla on running in heat mode. Mä en hirveesti juoksen tälle heat modessa. Mighty blow executed after finishing blow. Double finishing blow. Mulla on se teoriassa ollut ihan jees. Regard ihan jees. Mä en oikein tiedä, mä en hirveesti tikkaa tosta. Tää on scared enemy. Double finishing blow kuulostaa hyvältä. Ja sit siellä on toi quickstep attack. Nice. Aivan. Let's vältellään poliisioperaatio. Nyt kerta kun ollaan täällä, niin pitää käydä katsoa mitä pornokujalle kuuluu. Pornokuja, paraskuja. No porno in here. Sielläkin on varmaan ihan, siellä on poliisi tietysti tossa. Aha, siinäkin on poliisi. Nää meinaa niinku oikee kunnon shortcuttia tai niinku kiertoreittia täällä. Pink Streetin kautta. Kamurocho number one! Lakkeja joka paikassa. Tos pääsee mistään. God damn it! Koitin olla liian ovella. Mitä? Nani. Rupee loppuun niinku tiet kesken. Pakko tuolla olla joku reitti niinku. Stop following me! Oot sä hämättä poliisi? Se löytää jotain hostesseja tänne näin.
rakentaa hirveen hostess-armeijan näistä ja juosta niitten kanssa tosta poliisista läpi. Sielläkin on. Mä pääsen edes tonne kujalle. Se menee taksilla vaan tässä näin, koska kaikki fiksua. Karttaa, no jees. Täytyy vaan mun pään sisäistä kamurutskarttaa. Pitäis kun vetää niinku se tuot Nakamichi älin välistä. Ei, se päällekin. Tää on niinku se mihin halus mut pikkuhiljaa tunkee sitten. Here come the man in black. Dar da omaira. Tuosta amerikkalaisen. Wesker saatana. Nihongo ga wakaranai no ka? Stars. Dochira ni shitemo tada ja kuchi o warana sou da na. Koko de korosareru wake ni wa ikanai. Warui ga. I'm gonna have to kick your ass. Yes. Ne on jotain amerikkalaisia. What is this? Ouch! That's unpleasant! Sir! Stop being a dick! Tein niinku anna mulle kyllä niinku nanosekuntia aika tehdä mitään. Tässä on vähän tää niinku rabolia täältä vedätetty ennen kuin mä keskityn. Nohon! You asshole! Mysterios foreignerit. Suck my dick. Aivan liian hitaita nyt nää aseet tässä. Aha. Tää on mielenkiintoinen. Eli toisin sanoen kiinnitä huomioon tohon Rutgerhaueriin. Loput voi sit vaan kaatua siinä sitten matkan varrella. Tämä on kyllä hirveästi Sampolta näyttänyt. Vähän turhaan paljon kick-komboja ollakseen Sampoa. Noniin, ja sieltä tulee jotain flashkickeja. Se kuile, saatana. Undercover kuile.
Jesus! Hienosti auto tarkattu. Vetää yksi puteli. Eikä kannata keskittyä noin aseisiin. Wombo combo! Wesker. Hyvät expit ainakin se tappelut se mitään muuta. Mysterious Foreigner defeated. No niin, varmaan selvii mitä helvetin tyyppiä nää on. Daigo の居場所を嗅ぎ回っているのはお前らか。お前ら一体誰に雇われた？Excuse me。Assholes。Jotain, pakko olla jotain niinku jenkkispuukkeja. Must be. Säätänä maahanmuuttaja tulee tänne näin pilaamaan kaiken. Smäkkudesu. Tää on vittu mäkä. Chase the black man in black. No, mä just näin tän tutorialin, kiitos. Ah. Olen vaan kuullut legendaa näistä Chase-minipeleistä. Tai ensimmäinen kerta, kun pääsin oikeesti pelaatta kunnolla. Fuck. Nice. Fuck. Pitäis me joku 1000 lenkkiä tätä samaa reittiä tässä näin.
Kyllä mä en saa sitä. Fuck! What's going? Mä otan mummo takas, mut niinku ihan... Ei ollu ees mummo. Fuck! Ja se vielä, mutta kyllä se muuten tässä kärrys. Fuck! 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 Fuck this game! Fuckity fuck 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 this game! Okay, cool moves! Niin lähellä, mutta kuitenkin niin kaukana. Kuinka monta lenkkiä päästään vetää tässä? Toi on kiva, kun toi tulee niinku välähtää tossa toi. Perkeleen X ja sit se hävii. No tää on vähän antikliimaksissa kyllä niinku juosta tätä samaa rinkulaa tossa ympäri koko ajan. Sitten vaan niinku ei. Ku ei, niin ei. Are you fucking kidding me? Sitten loppuu stamina. God damn it! Mä hirveen monta kertaa iske ohi siitä, mä isken niinku vajaan. Mä just niin sanon. Kirjo, that's racist. Totta. Oh. No, välttämättä just nyt on aikaa moiseen. Friend of mine comes and asks me to go drinking. A special friend. Six times. He's quite the character. Nee.
Sorry for all the trouble earlier, I should have wasted time because my life is like big career. My girlfriend has already taught me lots of Japanese words, so I keep practicing damage on you, Yoroshideska. Got some sweet info since last we met, where there's a bunch of drunks can be seen pretending to pole dance in front of the Asia Bikini Bar. But first you gotta go into Asia and watch the show. Then you can go outside and watch the drunks do their thing. Vaikkaan nyt mulla ei nyt ole aikaa lähteä katsomaan, kun Trunks do their thing. Rikardio. Olisi tullut tarpeen Rikardi tossakin parissa kohdassa. Noniin. Works-ka, huh? Me coming in. Just wanna let you know, brother has a shopping around. Ase tyyppi dude. No. Eiköhän näkin sieltä löydy kaikki kyllä. I believe in a thing called love, and mostly myself. Tässä on kumosyys, että mulla on aina pakko käyttää tätä samaa hissiä. Tapojensa orja. You have some explaining to do. Joku kitana, Kiryu. Tiedetään. Tuttu jätkä. Kashiwaki-san. Amari jikan ga nai. Omae to wa iroiro to hanashite okanakereba naranai koto ga aru. Hai. Kyou no kanbukai no koto da. Ja ne on päättänyt. Mitä? Siellä. Hirveen rutina kuuluu pääs kolmosesta. Touyu koto ya? 4代目呼び戻すやと? Niinpä tietysti. Chiyoshi Kanda. そうだ. 今 6代目が現場を離れたら 登場会の基盤が揺るぎかねん. ここは最悪の事態も想定し 他の組織も承服する人間に 登場会を任せるのか. Taas vaihteeksi Kiryu halutaan vetää takaisin. Watashi wa 賛成です。 峰己? 神田の兄貴。 大臣。 ここは桐生4代目に 出張ってもらうのが最善の策です。 何やぞ? 頭。 俺は6代目と 直接杯を交わした間柄です。 本来なら 何があっても大吾さんに戻ってきてもらいたい。 ですが、 大見連合やその他の組織のこともあります。ここは早急に他の組織が納得できる代行を立て、大吾さんの帰りを待つしかないと思います。うん。今更何言うとんじゃ。あの、国道が頭取られて落ち着いとる場合か。株ばっかりやって頭おかしいとんちゃうか。大見ね。俺も神田と同じ意見です。 国道だったらまずやることは跡目のことよりも返しが先でしょう。おお、浜崎。東京クラン浜崎ファミリー。浜崎。頭、俺が仕入れた情報じゃ会長跳ねたのは狭間の王子記憶にいた男と聞きましたが。浜崎お前 それほんまか。どういうこっちゃ。6代目の側近の話だと、大部が会長室でいた時。まあ一度死んだはずのおじきが生き返るわけもありません。別の人間だとは思いますが。頭、何かご存知なんじゃないですか。いや。
俺も全く見当がつかない。こうやってラバスターとたんでさ、それだけ。いずれにしても今登場会がすべきことは会長を撃った男を捕まえて。Taas kunnon vitu isä job kyllä. 4代目キリュウさんを戻すのはそれからでも良いのでは。いやそれは違う。あ？今の早急に登場会の足場を固めることが先決です。トゲオンミネキオンにメッセージとしました。キリュウさんを代行に立てて一枚岩になっていかないと組織は崩壊してしまう。ワンパンブースラーカシバゲートに答えせ。3-0。キリュウキリュウキリュウキリュウってなんやねんお前。そんなにキリュウに後目渡したいっちゅうやったら、いっそのこと俺がキリュウの首取ったるわ。神田お前。頭。この際やから言うときますわ。うちら三代目錦山組、キリの下に入んのはお断りや。初代も先代もキリュウにやられたいうこと、うちら錦山組は忘れてへん。だがそん時お前は強姦罪で無所の中だっただろうが。しゃがしゃボケが。とにかくキリュウの首取る理由、錦山組にはあるんじゃ。こうなったらキリュウぶっ殺して、わしが登場会の後目になったる。You can try。わしの手でキリュウの首取ったら。Jesus。それは聞き捨てならない話だな。ああ。キリュウさんとやり合うのは構わない。だが錦山組に登場会の後目渡すわけにはいかねえってことだ。ねえ、頭。何を言っているんだ。今後目の話なんかしている場合か。でも頭は桐生さんを呼ぼうとしている。俺も神田と同じでそれには反対なんですよ。浜崎、このまま桐生さんが代行に座ればそのまま七代目に復帰ということもある。お前もそれは嫌だろう、ミネ。もう一人の幹部の意見も聞きたいね。マジマの兄さんよ。マジマここでピトアヤーロットアラロバヒレや。あんたも本部の若がマジマスターオースチェアマン。何か喋ってくださいよ。What's happening? アホクサ。ああ俺は別にどうでもええ。あんたらで好きにやってくれや。どういうことや。マジマンヒルベスキンスポリティック。風間のおっさんの亡霊探すもよし、キリュウちゃんとドンパチするのもよし、好きにせえ。アキオポリティックス。そうや。一言で、jos joku koettaa tappaa kirjoita, niin että... 喧嘩すんのは結構やが、もしうちの島に入ってきたら、そん時は怪我するだけじゃ済まへんで。マジマ。ほな。キリュウちゃん、えらいことになったで。jos マジマキ oikeesti tuota mieltä asioista, niin se tarkoittaa, että asiat on oikeesti lähdössä kädestä. そんなことが。すでにお前がカムロ町に戻ってきたことを知っている組もあるだろう。特に神田の動きには気をつけろ。はい。おそらく、それぞれの組がそれぞれの行動に出る。俺は神田の動きを抑え、一刻も早く大吾を撃った男というのを突き止めるつもりだ。その件ですが、実は。スケッチシート。これは。
last night in Okinawa, a man named Nakahara of the Ryuryu family was shot by the... Nani? I couldn't believe myself at first either, but the girl who witnessed it drew that. Mm-hmm. Refused because your orphanage was on some of that land. Once he found out, he washed his hands. Niitä on useita, niitä on vaan semmosia niinku... Daigo ga utareta jikan ga... Klooni. Klooni Shintaroita joka paikassa. Sashihite... 2 jikan han. Okinawa Tokyo kan wa hikouki demo sore kurai jikan ga kakaru. Dou yatta tte kuukou kara toujou kai ni kuru jikan wa nai nda ga. No nii. Teiden ka? Mhm, varmaan ei liity mitenkään mihinkään. I'm sure. Hen da na. Kamuro-chou no akari wa tsuiteru mitai da. Kashiwaki-san. Niinpä tietysti. Kashiwaki-san! Mehän sä nyt voi kuolla kyllä. Kiryu. Kono otoko. It's impossible. Otoko to tsunagatteru yatsu o sagashidase. Tsunagatteru. Tabun soitsu wa Okinawa no risoto kaihatsu no ura de riken o neratteru. そいつは東条会に東条会内部の人間ですか? Onks Toujo-klaania ikinä rakennettu mistään muista? Sagashidase. Iina. Hai. Kashiwaki-san. Kan oikeesti väitä, et Kashiwaki kuoli tässä. Kashiwaki-san! Well, fuck. Kiryu lähti vauhilla. Okei, tässä kerkee vielä katsomaan, miten tää lähtee tästä. Chapter 6. Allies!
ここから先は立ち入り禁止です。入らないでください。ゆっくりとこっちに。ei varmaan noin niinku veri yhtään niinku kiinnitä kenenkään huomiota mihinkään. おい、ちょっと、あんた。待て。Mr. Low Profile himself. No, ainakin toi paperi tästä tapauksessa vielä. Siinä vaiheessa, kun kummitukset yhtäkkiä ilmestyy tuonne tappamaan ihmisiä, niin kyllä kuvalla on jonkinnäköistä arvoa kyllä. Come and shake him off. You saw nothing. Tai se on joku käänteis Jason. Lead to the destination with me. Don't let the police catch up with you. Jesus. Käänteis Chase. Alkaks näisäks Tukono kimi. Fucking bye! Omari nasai! Soko... Mate! Get the fuck off me! Aika hyvä toi grabi range kyllä. Aha! On vähän turha hyvä grabi range noin. Nää pitää kiertää niinku oikeesti kaukaa. Fuck! Nyt kun mä en edes nähnyt, että on tuolla toi tyyppi. Koitin kiertää noin, mitkä on tossa keskellä ton satanan tietä. Kerkeis nähdä tossa niinku. Nyt se tuolla on taas. This will not end in great success. Fuck off. I call bullshit. Sit loppu stamina. No se laittaa noin pillit päälle tossa noitten hattuun silloin niinku kun ne seiskelee siellä ulkona, niin näkee suurin piirtein mihin suuntaan pitäis lähteä menee. Soko no kimi. Omari nasai! Njau, sisäkurvia. Omari, oi! Soko no kimi. Soko no kimi. Oi! On niinku... Kiryyn mentävä aukko. Kiitos. Mä oon itekin erittäin tyytyväinen siihen hyppyyn. Fuck! Ei vittu! Not like this! Kuinka vitun täysiä mun pitää tuo oikein rämpyttää? Herranjumala. Ja sit mä periaatteessa hyppäsin poliisiauto takakontille tossa noin. Ois pitänyt varmaan vetää niinku vasemmalle siitä niin. Ei tässä kerkeä tehdä niinku noin nopeita refleksejä. Omari nasai! Mate! Omari! Oi! Soko no kimi. Soko no kimi. Oi! Omari nasai! Nailed it. Oi! Du.
そこ待て。バカーフ。止まりなさい。待て。待てと言ってるだろう。うん。En mä oikein tiedä. Tätä näytti siltä, että on suun niinku pokattu, mut... Kaikkien noiden poliisien välistä vaan. Fuck you guys! Nyt on jäänyt kyllä poliisista aika saatana kauas. Ekalla. Missä se helvetin vaiheessa on Champion District silleen, mutta... No joo, kieltämättä, jos pitää mennä jonnekin piiloon, niin Champion District on kyllä aika hyvä. Tärnä. Hyvä meistä valita tuolla Kamurutsissa. Date! Date-san. Jiken aru tokoro ni Kiryu Kazuma no sonzai ari. Obviously. Aina kun ihmisiä alkaa kuolee ja porukka räskittelee jollain minikaneella keskellä Kamurutsua, niin... Se on semmonen niinku tiukka 95% chanssi, että Kiryu on jotain tekemistä tämän asian kanssa. Tai niinku esimerkiksi Sherlock vai? Got it. Don't do anything suspicious. I'm casual. Du-du-du-du-du. Tää on poliiseja ihan vitusti. No niin, ja minäkin. Meinaat sä vaan kävellä oikeesti niitten ohi silleen pokkana. Mä tiedän, että sä oot poliisi, mutta mitä helvettiä mun pitäis tehdä sille asialle. Hyvä action musiikki tässä. Casual Kiryu is casual. Just two bros having a walk. Onks siis jossain täällä Nakamit Streetillä sun baari vai mihin helvettiä sä oot oikein tuot ravaamassa? Jaavuttu. Kukas helvetti sitä Serenaa pyörittää? Yeah. I think I know this place. Mm. Mikä on Serenan saatana tiiä? On tullut varmaan niinku tunteja yhteenlaskettuna vietettynä pelin aikana. Irasshai! Ara, Date-san! 今日はお友達もご一緒。ああ、ママ。伊達さん、ここは。ああ、昔お前がよく使っていたセレナだ。今新しいママに買い取られて様変わりしたけどな。伊達さん、もし、お店だよ。ああ、後で若造も来る。奴の分も頼むわ。はい。 随分若いままだな。ああ。でも度胸とキリオはそんじゃそこらのババアよりもすげえ。誰がババアですって？はい。聞かれてたか。ああ、セレナ、ほんと、ちょっと話があるんだ。外しておいてもらえっか。はいはい。ごゆっくり。メニシ、メニシミエロミン辺がまん、テンネセレナ、こっちのセレナみたいな。
tuolla jossain. ここは俺らがいつも使ってる店だ。盗聴も盗撮もされてねえ。安心しな。うん、好きばな、あっちせるなき。うしゅうべやらねえことだ。どうして俺があの場所にいると。カズキから聞いた。お前セレのアピレタンウルラ。事件に巻き込まれてんじゃねえかと思ってな。お、来たか。ブツは。もうブツってそんな物騒な代物じゃないでしょ。ね、はい、どうぞ。こんな強いの無理。ママ、俺のこと殺す気？それより水。はいはい。お。Hasta la taco no queda durante menos. Tuo pelín apenta, ¿no? Eraso, ni va a no ir de grasai. Desco, zazio ni tzcao shinji ga doko ni imasu ka? Mo, hito tzka yarai nda kara. Sore wa? Ah. Omae ni misete oku hitsuyo ga aru to omotte na. Toujou kai no gen kanbu tachi no shashin da. Kashima ge mo beta uri.どうしてこれを実は私こういうものでしてどれだけ待って伊達さんが新聞記者ああバンブーズルドお前が巻き込まれている事件待てよっかポリーズやな実は今俺が追っかけてる山とつながってる山東上会そして政治家鈴木義信に絡む沖縄リゾート開発こっから先は危険な旅だお前さんには敵をよく知っといてもらう必要がある少し時間をもらうぜ今日はタッパーが見たんからおげさそのよそのあいのとバスセルないやえっとな Who do you want to talk about? Mä haluun keskustella tosta, mutta jos mä aloitan sitä en mä tiedä mennä järjestyksessä. このスキンヘッドの男。神田。こいつが3代目錦山組組長。神田だ。キューボー。錦山組か。お前と3年前戦ったあの錦山組の当代がこいつだ。俺は今まで会ったことがないな。まあ無理もねえさ。こいつは2年前まで強姦で無所にぶち込まれていた。ケンレットル言うんだとくしな。女が大好きっていう典型的なイケイケで、錦山が組長をしていた頃は鉄砲玉にもならないほどのチンピラだったらしい。どうしてそんな奴が組長に？無所から出て以来、こいつはカムロ町を中心に勢力を拡大していった。徹底的な暴力路線だな。2年前といや、大見連合との抗争の後だ。ゼレワロマン広がっておろけたわすともすよ。取りたがっていた時期に、こいつは感激を縫うように島を拡大。穏健派の2代目風間組の島をどんどん奪い、ずっとはヤクザかっこせした。この男の目的は？ズバリ、東上界の跡目だろう。てめえが欲しいものは何があっても取るってやからだ。女だろうと島だろうと欲しいものは強奪する。とにかく力ずくで後先考えずに突っ走る。じゃあ柏木さんを撃ったのも。ああ、可能性は高いな。めっかのカイキョン、カイキョンやったら言うとするんですよ。こいつは直系博報会会長、峰義隆ってやつだ。峰義隆か。港区を中心としたオフィス街にいるやつだな。とにかく若くて金を持ってる。高級会社を乗り回し、一見すると青年実業家って風貌だな。指定船やインサイダーを使っての株取引と不動産売買で巨万の富を得た。まあ言ってみりゃインテリ極道の代表格的な男だ。なるほど。今東上界の金はこいつで回っていると言っても過言じゃない。年間かなりの金がこいつから東上界に流れてる。メカントザがエパムカマ、ルーキッペーセンサーの神田あたりはかなり峰から回してもらってるって話だ。どうしてこの男が神田に？この峰という男、数年前までは新興ベンチャーの立ち上げなんかをやってた普通の会社員だった。それをこっちの世界に誘ったのが無所上がりの神田だったらしい。峰は神田の仲介を得て堂島大吾との杯を交わし東上界へ来たみたいだ。それじゃあ神田とつながっている可能性もあるの？いや、峰は6代目の信奉者だ。最近じゃ自分の組の力もあって、神田の後ろに必要だ。神田のことを煙たがってるだろう。ガッツマンが気を断ってやってるよ。This fucking guy。この AV 男優みたいな男、
This porn star wannabe. 直系浜崎組組長の浜崎剛という。いつだべとした浜崎剛の言うたっけ言いました。ああ、3年前の抗争事件の後、あの中国系マフィアのジャガに代わって横浜を制圧したのがこの浜崎だ。この男、結構裏が見えないやつだな。どういうわけか、島を奪ったはずの中国系の連中ともうまくやってるらしい。あのジャガと。ああ、だがこいつが不思議なのはそれだけじゃねえ。実はこいつの組、構成員が10人程度しかいねえ。10 members。Varmaan kaikki aika super kovia jätkiä. Tai sitten tietysti räjäyttää kaikki vastustajat, niin ettei tarvitse hirveästi porukkaa. Koitsu no kumi wa jaka to arasou koto mo naku, yasuyasu to Yokohama ittai wo shichuu ni osameta. Naze sonna koto ka? Oli just tuli mieleen heti ensimmäisenä, tuli vaan pro wrestlingistä Goshi ja Saki, mutta sekään ei kyllä hirveän selvä jälkinen kaveri. Nihon de no shikin unyou nanka wo hikiukete rin daro. Ii you ni liyou sarete iru dake kamo shirenai na. Mafia to no tsunagari ka. Yhtään niinku selvä järjestä koot. Konkai no ikken, ura de risouto garami no riken ga karande iru to shitara, 一番絵を描いた可能性があるのはこの男だろう。中国のマフィアと連携してリゾートの利権を得ようとしたと。maybe。さらに裏があるのかもしれん。Nothing more to ask。柏木さんは死ぬ前に柏木さんは。リゾート開発の裏で利権を狙っている奴が登場界にいると。俺もそう踏んでる。今の登場界でこれほどの絵が描けるのはこの4人くらいだ。柏木さんはもう一つ俺に言った。その裏切り者は大吾を撃った男ともつながっていると。大吾を撃った男だと。大吾、それとダンダンリゾートの買収候補地の土地を持っていた中原という男を撃った犯人だ。これ一体どういうことだ。まさか俺死んじまった。お前の親代わりだった風間じゃねえか。俺にもまだわからない。大吾と中原を撃ったというこの風間のおやっさんに似た男、俺を襲った黒いスーツの白人たち、それにさっきのヘリの襲撃、敵は一体どこにいるんだ。まあ今はとにかく登場界の裏切り者を探すしか道はねえようだな。くしゃみおっとまじました。俺はこの絵の男が誰なのかを追ってみる。お前は柏木を殺す可能性が一番高い神田を追え。わかった。How about Majima, 兄貴。And has his men bring a woman to his hotel room every night where he is.Tämmönen vaan. Ja tämä on porukkaa käkättimään. Larina. Mä tarkoittanutkaan, että se olisi Majima olisi koettanut ampua. Nani? Nanda to? So jelly. Kiryu! Nice.Mä en tän hiikin, voi katsoa kaikki kutskenet täältä näin. Eiks nähä?
vähän videoita vai? Mielenkiintoista. Varmaan just ne kutskenet. Vähän snadis. Tai meidän Horrible Mistake, eli ne on videoit. Näis. Nice. Varmaan hyötyä jollekin, kuka ei oo pelannut niitä kaikkia vielä. Eikä siinä, eiköhän se nyt oltu taas taputeltu tältä istumalta. Tuommoinen strateginen pari tuntia ja risat raapasu. En tiedä, minkälaista huomenna tekisi. Musta tietysti tuo niinku labogi tossa on ihan vaihtoehtona, että jos vetäisi jonkun askartelu-paskartelu-striimin tämän kanssa, mutta who the fuck knows, en tiedä. Se voisi olla tietysti ihan optio. Ei näitä kuitenkaan pysty ihan mihinkään niinku rautamiehiin asti säästämään, että nää on kyllä pakko ainakin suuri osa näistä rakentaa kyllä ihan niinku tota videoiden ulkopuolella, mutta ei se mitään, katsotaan. Mitä kattolla? Tulkaa ihmettelemään Discordia ja niin eteenpäin, katsotaan mitä me tehdään huomenna. Perjantaina nyt sit vähintään kyllä, jatketaan taas jakusaisella tiellä. Elinpeli.com, siellä se laboki ihan kohta on.